ensimmäinen haastateltava paikalla. Joo. Lähetä sisään. Tervetuloa tänne työhaastatteluun. Ja, aloitetaanko ihan tällä, että mitä sinä osaat? Okei. Oikein paljon kiitoksia. Valitettavasti et saa paikkaa, koska me haemme vähän enemmän ammattimaisuutta. Seuraava kiitos. Hyvää päivää. Aloitetaan vaan niin kuin tähän mennessä ollaan aloitettu, että näytä mitä osaat. Joo. Tämä oli tässä ja kiitos ja seuraavaa. Oi, hyvää päivää jatkoa, hyvä herra. Kiitos. Tuo oli aivan mahtavaa. Peace out. Seuraava kiitos. Tervetuloa työhaastatteluun. Ja moi. Näytä taitosi. Mitä osaat? Mä oon täällä. Kerron, mä osaan piin. Desimaaleja 150. Ja mä... Okei, selvä. Saat aloittaa. Okei. 3 pilkku... 7. No ne ei kyllä... Ne ei kyllä tollain mee, että kiitos, että kävit. Oikein mukavaa. Tervetuloa työhaastatteluun. Aloitetaan ihan sillä, että mitä osaat? Näytä joku taitosi tai... Mä tulin tänne taiteilemaan. Osaan piirtää ja maalata erittäin hyvin. Ja mä tulin tänään näyttämään teille, sinulle, miten tehdä taidetta numeroista. Hyvin luovaa. No, näytä, mitä osaat. Teen taidetta numeroista 1, 3, 9. Ihan rauhassa vaan, joo. Aloitetaan kolmosella. Kolmonen. Kolmonen. Joo. Sitten heitetään perään yhdeksikkö. Ja heitetään ykkönen vielä kruunajaksi. Ja ihan vaan, koska olen pro-taiteilija, teen pienen lisäyksen. Laitan toisen ykkösen. Taidetta 2-1, numerosta 3 ja 9. Ja tässä on lopputulos. No niin, valmiita ollaan. No niin, näytäpäs kuule. Köhö.
Joo, että tällaista ei pysty täällä työpaikalla valitettavasti katsomaan, että oikein paljon kiitoksia ja seuraavaa joo. Selvä. No, kiitoksia ja joo, hyvä. No niin. Ai jaa. No kuules. Hieno paita nimittäin. Hyvä, mä tiesin. Mä tiesin, että Tarvosin avulla saan työpaikan. Juuri tällaista ammattimaisuutta täällä etitään. Saat paikan. Olet nyt... Saat ylennyksen samalla, koska hemmetti kova jätkä. No niin, se selvisi siinä ja... Joo. Hei Martta, sanokko muille, että löytyi työntekijä, että nyt ei pääse enää muita. Ja tää oli tässä tää työ ja haastattelu ja... Annakko niille lopuille ilmaisen piparin, että ne ei tuu itkemään, että ne ei saanut tilaisuutta. Okei. Selvä. No eiköhän se ollut siinä sitten ja Nähdään sitten ensimmäisenä työpäivänä ja may the force be with you always.